Livelenkin tässä kohtaa lähtee Harjarola on Livelenkinsä jo ajanut matkaa tällä hetkellä Atromäntään 12,7 sekuntia. Sitten Jukka Lautamäki ja Santtu Simonen, jotka molemmat ovat jo Livelenkinsä ajaneet. Ja nyt kaatuu sitten Jukka Lautamäen auto ja on myös liekeissä tuolla takasaarteessa, eli Jukka Lautamäellä suurta draamaa. Tässäkin tuossa Atromäessä lähtee Lisälenkille. Harjarola toisena ja eroa tällä hetkellä on 13,2 sekuntia. Atromäessä tulee Lisälenkiltä painamaan sieltä ohi. Atromäessä johdossa Harjarola toisena, Jari Järvenpää kolmantena ja tullaan muuten viimeistä kierrosta. Se tarkoittaa sitä, että hetken kuluttua pysytään